Terve. Ui saakeli tätä elämää! No mitä? Pitäisikö tässä selkään taputella, kun sä vahingoitat rakkaimpias? Niin. Aha. Aika suoraa puhetta, vielä suorassa lähetyksessä. Eestä ja takaa. No ei nyt mitään semmoista. No tuohan nyt kuulostaa ihan normaalilta. Minkä ihmeen takia? Syön. Äiti! Et vaan itse olis läpällä. Ehkäpä. Vain taivas on rajana. Jos et veikkaa, et voi voittaa. Ei sitä tiedä, jättipotti voi olla ensi kerralla minun. Rahantuloa ei voi estää! Suoni kohjut, pullo persuksiin. Chilelästä. Seppo Taalasmaa. Olen ihan samaa mieltä. Halvemmaksi tulisi heittää kettua. Voi hemmetti. Kiitos. Hän on erittäin vaarallinen, karannut sairaalasta. Niin. Entäs tää pomos kaupungissa? Kato se muisti. Perhana. No eihän se nyt mitenkään käy päinsä. Housut ja kengät pois. Takkia paita pois. Täällä tuoksuu herkulliselta. Aha. Noin sitten. Mua epäillään huumeiden hallussapidosta ja välittämisestä. Perhana. Mulla on sulle hyviä uutisia. Mä käyn sitten suihkussa. Joo, niin varmaan. Uskon nyt, minä en anna sulle pontikkaa kuin tuossa kunnossa. Ehkä sun olisi paras mennä kotiin. Okei, mä käyn viinikaupan kautta. Sä et ole oikein hyvä puhumaan näistä asioista. Missäs maailmassa sinä olet? Mitäs sanot? Mehumaija. Mitä? Jos toi asia vaivaa sua niin kovasti, niin kerro Lasselle koko juttu. Sillähän siitä pääset. No erottuupahan joukosta. Hienolta näyttää. Just, ihan niin. Nimenomaan. Ismo Laitala, unelmien prinssi. No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Nyt pannu sisään. Pidetään tää pannuhomma kuitenkin meidän kahdenvälisenä salaisuutena. Eräs viisas mies on joskus sanonut, että sä olet huono ja susta ei ole mihinkään. Niin. Nyt se alkaa synkkää. Mitä helkkaria? No missä ne särkylääkkeet nyt on? Arvaa! Seppo. Mä soitan ambulanssia. Miten sun ajatusta sai muuttua? Yhdet vaan otettiin.